Koitetaan seuraavaksi, miltä tämä tuntihintalaskenta näyttää ihan todellisella datalla. Eli täältä sahko.tk-sivustolta saa helposti ladattua nämä pitkän aikavälin tuntihinnat. Eli valitse täältä alhaalta alue, minkä haluat ladata, ja sitten täältä valikosta lataa CSV. Ja tämän ladatun CSVn saa tuotua sitten vaikka Exceliin täältä data ja from CSV. Ja täältä saa sitten kopioitua esimerkiksi tietyn kuukauden tuntihinnat. Ja pienellä tappelemisella ja taulukon venyttämisellä ne saa kopioitua tänne laskentataulukkoon. Täällä nähdään nyt, että tammikuun tuntihintojen keskiarvo olisi 13,18 senttiä. Ja tämän keskihinnan oikeellisuuden voi varmistaa täältä pörssisähköä.fi-sivustolta. Eli klikkaa tuolta keskihinnat. Tässä ensin näkyy edellisen 30 päivän tuntikeskihinnat. Ja sen alla sitten viimeisten 12 kuukauden keskihinnat. Tästä nähdään, että tammikuun keskihinta oli 13,18 senttiä. Tässä näkyy nyt sitten nämä tammikuun tuntihintakäyrät. Eli tämä sininen käyrä on pörssisähköasiakkaan ja vihreä käyrä on kulutusvaikutussopimusasiakkaan tuntihintakäyrä. Pörssisähköasiakkaalla tämä käyrän keskiarvo menee täällä 13,58, eli se on se 0,4 sentin marginaalin verran ylempänä pörssisähkön kuukauden keskiarvoa. Ja nyt kun meillä on tässä vertailukohtana kulutusvaikutussopimus asiakas, jolla on 10 sentin sopimushinta, niin hänen tuntihintakäyrän keskiarvo menee siinä 10 sentissä. Tässä näkyy nyt aika hyvin tämä kuukauden sähkön hinnan vaihtelu, eli täällä on kylmempiä kausia välissä, milloin tuntihinnat on selkeästi koholla. Ja sitten täällä oli muutama tällainen lämpimämpi jakso, milloin tuulivoima oli hyvin tarjolla, jolloin sähkön hinta oli alhaalla. Täällä näkyy muutamia näitä hintapiikkejä, milloin muutaman tunnin ajan on ollut suhteellisesti tosi korkeata sähkön hintaa. Esimerkiksi tuossa on maksanut yli 60 senttiä per kilowattitunti, jolloin kulutusvaikutussopimus asiakkaalle se on sen reilut 3 senttiä halvempaa. Mutta sitten tässä tammikuun ensimmäisen viikon jälkeen oli tällainen pätkä, että sähkö maksoi aivan hirveästi. Piikit oli tuolla 2,35 € per kilowattitunti. Ja tälle kulutusvaikutussopimusasiakkaalle se hinta oli silloin 2,32 € per kilowattitunti. Eli käytännössä näissä piikkihinnoissa voidaan sanoa, että kulutusvaikutussopimusasiakas maksaa sähköstä pörssisähkön hintaa. Tasaisella kulutuksellahan ei tämä olisi mikään ongelma, koska tämä keskiarvo on tässä kympissä. Yleensä talvella lämpötilat vaihtelee niin paljon, että nämä piikit osuu tosi kylmille päiville, jolloin esimerkiksi sähkölämmittäjällä menee sähköä ihan älyttömän paljon. Ja jos kulutusvaikutuksen kautta lasketaan, niin silloin kulutusvaikutus menee aika reilusti plussalle. Ja mitä korkeampi tämä piikki on, niin sen enemmän se vaikuttaa siihen plusmerkkiseen kulutusvaikutukseen. Ja täällä taulukossa, mistä toi graafin data on peräisin, niin tämä hintapiikki näkyy tällaisena. Tuossa on se huippuhinnan tunti. Ja tässä näkyy pörssisähköasiakkaan tuntihinta. Ja tässä sitten 10 sentin sopimushinnalla olevan kulutusvaikutusasiakkaan tuntihinta. Katsotaan, miten tämä laskenta toimii, jos tuonne kalliille tunnille lisää kulutusta. Lähtötilanne on tämä, että kuukauden kaikilla tunneilla oli tämä 1,5 kilowattituntia kulutusta, jolloin pörssisähköasiakkaan kuukauden sähkölasku oli 151,5 €. Ja tämän kyseisen kulutusvaikutusasiakkaan sähkölasku oli 111,6 €. Ja tässä meillä näkyy tämä superkallis tunti. Jos lisätään tänne 10 kilowattituntia kulutusta, niin silloinhan tämän mukaan pörssisähköasiakkaan kuukausilasku pitäisi nousta 23,55 €. Ja kulutusvaikutusasiakkaan sähkölasku pitäisi nousta 23,19 €. Tässä tuntikustannussarakkeessa näkyykin jo kauhean hyppäys. Ja täällä nähdäänkin, että pörssisähköasiakkaan kuukausihinta on noussut sen 23,5 €. Tämä oli aikaisemmin 151,5. Ja kulutusvaikutusasiakkaalla se odotettu nousu oli 23,19 €.
Ja se koostuu nyt tästä, että kulutusvaikutus nousi 22,19 ja sitten tänne tuli 10 kilowattituntia lisää kulutusta. Ja 10 sentin sopimushinnalla tämä nousi sitten 1 euron. Eli tämä kokonaishinta nousi sitten sen just 23,19. Tämä oli ennen 111,6. Tästä nähdään nyt tämä ongelma, että jos erehdyt käyttämään vaikka saunaa tuollaisen kulutuspiikin aikana, niin koko kuukauden kulutusvaikutus nousee jo melkein 2 senttiä. Eli käytännössä se tällä kulutuksella nostaa kuukauden kaiken sähkön keskihintaa tällä 2 sentillä. Tämä kilowattituntikohtainen nousu riippuu siis tästä kuukauden kokonaiskulutuksesta, mikä tällä hetkellä on tässä 1126 kilowattituntia. Jos olisi puolet siitä, niin tämä nousisi 4 senttiä. Jos se on yli 2000 kilowattituntia, niin sitten tämä nousee sen sentin. Tässä näkyy sitten tuntihintakäyrät joulukuulta 2023. Pörssisähkön keskihinta oli 9,5 senttiä. Ja pörssisähköasiakkaan ja kulutusvaikutussähköasiakkaan hinnat oli läpi kuukauden 0,14 sentin päässä toisista. Eli täällä käyrässä ne sininen ja vihreä käyrä menee täysin päällekkäin. Tällaisena kuukautena kulutusvaikutusasiakas maksaa sähköstä ihan saman hinnan kuin pörssisähköasiakas. Tässä on sitten marraskuun 2023 hinnat, jolloin pörssisähkön keskihinta oli 8,8 senttiä. Tällä pörssisähköasiakkaalla marginaali oli se 0,4 senttiä ja sitten tällä 10 sentin sopimushinnan kulutusvaikutusasiakkaalla tämän kuukauden marginaali oli 1,2 senttiä. Tämä oli muuten aika normaalin näköistä marraskuuta, että huiput oli tuolla jossain 30 sentissä, mutta sitten täällä oli yksi tällainen euron per kilowattitunti huippu. Ja sitten täällä oli myös tällainen norjalaisten sponsoroima markkinasekoilu, missä sähkö maksoi miinus 50 senttiä per kilowattitunti. Se näkyy tässä taulukossa tuossa kohdassa. Eli markkinahinta oli miinus 50. Pörssisähköasiakas maksoi siitä sen 0,4 senttiä enemmän. Ja tällä kyseisellä kuukaudella tämä kulutusvaikutusasiakas maksoi siitä sen 1,2 senttiä enemmän. Ja nykyisten kulutusvaikutussopimusten sopimuspykälät ei millään tavalla vaikuta näiden tuntihintojen menoa miinukselle. Ensinnäkin sen takia, että sitä tuntihintojen laskentaperiaatetta ei ole niissä avattu. Osassa sopimuksia oli siis pykälä, että tämä kuukauden kokonaishinta ei voi mennä miinukselle. Ja tässä on sitten syyskuun 2023 tuntihinnat, jolloin näiden markkinahintojen keskiarvo oli reilu 4 senttiä. Tästä huolimatta sitten kulutusvaikutusasiakkaan tuntihinta on sen verran korkealla, että se on 10 sentissä se hintojen keskiarvo. Ja täällä nähdään nyt syyskuulle nämä marginaalit. Eli pörssisähköasiakkaalle on tässä asetettu tämä 0,4, mikä on ihan realistinen. Ja tälle 10 sentin sopimushinnalla olevalle kulutusvaikutusasiakkaalle tämän kuukauden marginaali on melkein 6 senttiä. Eli se on 15-kertainen tähän pörssisähkön marginaaliin verrattuna. Eli tässä näkyy nyt tämä syyskuun käyrä. Markkinahintakäyrä ja tämä pörssisähköasiakkaan tuntihintakäyrä menee melkein samassa. Mutta kulutusvaikutussopimusasiakkaan tuntihintakäyrä on täällä reilusti korkeammalla. Esimerkiksi tässä markkinahinnan piikki on 37 senttiä. Pörssisähköasiakas maksaa siitä sen 0,4 senttiä enemmän. Ja kulutusvaikutusasiakas maksaa siitä piikistäkin sen 6 senttiä enemmän. Tuolta videon kuvauksesta löytyy linkit näihin laskentataulukoihin. Ja sitten siellä on tällainen kulutusvaikutuksellisen sähkösopimuksen tuntihintalaskuri, millä saat helposti sun sähkösopimuksen tuntihinnan tietylle tunnille selville. Tässä on nyt esimerkkinä laitettu tämä tammikuun keskihinta. Ja sitten tämä 10 sentin kulutusvaikutussopimus ja 6 sentin siirtohinta ja verot. Niin tuossa nyt esimerkkinä on se huipputunti, missä sähkö maksoi sen 2,35 €. Niin tässä näkyy sitten kulutusvaikutusasiakkaalle sen tunnin tuntihinta. Kun vaihtaa tässä näitä sopimushintatietoja tai tuntihintaa, niin saat samalla sanallisen selityksen siitä hinnan tasosta.
Tällä voisi hakea tällaisia arbitraasitilanteita, missä siis sähkön kuluttaminen vähentää sitä kokonaissähkölaskua. Esimerkiksi jos kuukauden lopulla sen kuukauden keskihinnaksi on tulossa 20 senttiä ja silloin sähkön hinta putoaisi tuonne 2 senttiin, niin tällä 10 sentin sopimushinnalla sähkö maksaisi -8 senttiä. Eli tällä tunnilla jokainen kulutettu kilowattitunti vähentää sun sähkölaskun loppusummaa näiden siirtomaksujen ja sähköverojen jälkeenkin. Laita ihmeessä kommenttia tai reaktiota, jos näissä videoissa on tähän mennessä ollut sulle hyödyllistä tietoa, tai jos esiin nousi jotain kysymyksiä. Seuraavassa osassa selvitetään, miten helposti saat laskettua kulutusvaikutus- ja pörssisähkösopimusten hintaeron jollekin tietylle kuukaudelle. Ja vilkaistaan myös sähkön hintaennusteita tälle vuodelle.